Sinäpä saitkin suuremmoisen kalastusilman. Etkö löytänyt kalastushattuani? En. Käsittämätöntä, mihin se on voinut joutua. Turha toivo, että saisin kaloja, jos hattu puuttuu. Olet tosiaan saanut komeat saaliit, kun se on ollut päässäsi. Taidapa lähteä. Hyvää kalaonnea! Voi sitä miestä. Hänhän on kuin pahainen pojan vekara noiden kaloidensa. Ei täälläkään. Mihin ihmeeseen minä mahdoin sen panna? Mitä kummaa? Minä löysin sinut. Nyt sinun täytyy alkaa etsiä. Oletteko te piilosilla? Ei täällä ole ketään. Näethän sinä sen? Sinun täytyy alkaa mukaan. Voi hyvä poika, kun minulla ei nyt millään ole aikaa. Sinä olet tuhma. Sinun täytyy etsiä. Voi hyvä tavaton sinua. No hyvä sitten. Minä etsin. Minäpä näytän sinulle, millä tavalla löydät heidät kaikki ihan varmasti. Löysinpä sinut, Kalle. Voi itku. Kalle, vuoro etsiä meitä. Mistähän muori arvasi, missä minä olen? Nyt on sinun vuorosi ruveta etsimään. Minäkin menen piiloon. Minä lasken 10 ja alan sitten etsiä. Kas, siellähän Paula onkin. Miksi minun aina pitää vaatia Nikua? Ole edes hiljaa. Mihin kumman piiloon minä nyt menisin? Voi kauhistus. Enhän minä tännekään voi jäädä. Mitä minä nyt teen? Minäpä tiedän. Rouva Kananen saa auttaa minua. Rouva Kananen, rouva Kananen. Kuka minua huusi? Olen täällä puussa, rouva Kananen. Nuori pippuri. Eiköhän tuo nyt ole teille sopimatonta puuhaa. Huomasin, että joku hiipi asuntoonne, hyvä rouva. Mitä? Menisin itse ajamaan hänet pois, ellen olisi näin hirveän pikkuinen. Kyllä minä tunkeilijoille näytän. Ei täälläkään ketään. Mikäs mekkala tuolla on? Kummallista. Mikä ihme tuo on? Lopeta jo! Apua! Mikä on? Auta minua! Ilomielin. Taaskaan Pörri ei osaa lopettaa. Apua! Apua! Mit? Auttakaa! Tynnyri on lähtenyt juoksemaan! Apua! Auttakaa! Apua!
aina minun perässäni. Minua pelottaa! Missä te olette, Antti-Pekka? Täällä on joku hirveä auto saapua! Ai, apua! Voi sentään apua! Auttakaa nyt ihmeessä. Kukaksi te olette? Olen muori Pippuri. Vetäkää nyt ihmeessä minut ylös. Sen voi kyllä tehdä. Älkää vaan pudottako minua. Ai. Tämä on minun mieheni hattu. Annatteko sen minulle? Pitäkää se, me olemme jo muuttopuuhissa. Tämähän on hyvä laskuvarjo. Oho. Missä sinä oikein olit? Täällä on tapahtunut ihan kamalia asioita. Ihanko totta? Minulla taas on ollut hyvin hauskaa. Siinähän sinä oletkin. Saitko kaloja? Kaikkea kanssa. Kasvain. Hattukin on löytynyt. Niin on. Ja kyllä minulla olikin hauskaa, kun etsin sitä. Ensi viikonloppuna meillä syödäänkin sitten taas kalaa. Sepä olisi hauskaa se.